Saapii tehokkaat koneet käyttöön, että työt saadaan tehtyä nopeasti, mitkä vanhemmalla kalustolla saattaisi mennä päiviä, viikkoja, niin saadaan tehtyä päivässä 2. Ja sitten tilan ei tarvitse sitoa pääomia kalliisiin koneisiin. Ja sitä kautta sitten tilan väki voi keskittyä oman ydinosaamiseen. Moisanen Matti ja Ontojen koneasema on yritys ja Sotkamosta. Ja yritys on perustettu 2007 vuonna. Ja säilörehun korjuu ajosilppuriketjulla, eli etteen levitysurakointi ja multaimella varustetulla lietevaunulla ja lietteen siirrot ja pellon pientareiden niittoa ja kalkin levitys ja vähän laidasta laitaan. Koko Kainuu, Pohjois-Karjala, Pohjois-Savo. Se on tällä hetkellä Sotkamosta semmoinen 150 kilometriä noin toimintasäde. Seitä on noin 50 eri tilalle. Että tilakoot vaihtelee hyvin pienestä ihan isoihin tämän päivän tiloihin. Itseni lisäksi 2 työntekijää on tässä minun yrityksessä. Tuo oikeastaan syksyllä työllistää eniten, että niin tiehoitourakointi talvella ja syksystä. Melkein, että niin syksyllä aurasvitan pystytyksestä alkaa ja keväällä aurasvitan kerruksen loppu, niin se väli on sitä tiehoetta ja kesä tehdään maatalousurakointia. Se on oikeastaan se, että ennakointia, että jos on suunnitteillakin, että urakoitsija voisi käyttää, niin soittaa ja ottaa asia esille ja siitä sitä on hyvä ruveta rakentamaan. Sirviö Anssi Sotkamosta, maitotilayrittäjä viimeiset 2 vuotta. Lehmämäärä noin 35, peltopinta-ala noin 80. Urakoitsija levittää kaikki lannat, riippumatta sitä olomuodosta. Ja käytännössä rehutkin tulee urakoitsijan tekemänä valmiiksi. Isommassa mittakaavassa rehua rupesi urakoitsija tekemään 2007 vuodesta. Eli se on nyt oli jo 7. kesä. Se on tehostunut huomattavasti sitä, mitä tavallaan urakointikin kehittyy koko ajan, kun se tavallaan tila rupeaa käyttämään pitkän aikaa sitä. Niin siihen muottoutuu semmoinen tyyli, mitä toimittaa, ja sitten tietyt ongelmakohdat, niin niistä tavallaan mennään eteenpäin aina koko ajan. Meillä meni tavallaan oma rehuketju sököksi. Meidän piti ihan kylmävästi laskea, että paljonko maksaa esimerkiksi uusi vastaava ketju. Sitten otettiin siihen rinnalle, että paljonko maksaa, jos sen joku urakoitsija kävi tekemässä. Niin se urakoitsijan hinta oli halvempi. Tietysti urakoitsijan käyttö vähentää tilaa itse tekemään työtä ja sitten leikkaa kaikki suurimman osan sesongin työpiikkeestä pois. Kaikki kalleimmat ja aikavimmat työvaiheet niin karsiutuu pois. Työt sopii ja hyvissä ajoin ihan vaikka etelistalvena jo, että tehdään. Ja sitten ennakointia, että kun ruvetaan näkemään, että tarve lähestyy viikkoa 2 ennen, niin tilalta yhteydenottoa, että noin arvioi milloin on esimerkiksi säilörehun korjuuaika, niin osataan ruveta varautumaan asiaan. Korrosen Ari ja Viitala maitotilalta ja meillä on semmoinen 65 lehmää ja 1 robottilypsy ja pelto nyt on semmoinen vajia 200 hehtaaria viljelyssä. Semmoinen tila. 2001 on tehty sukupolvenvaihdos ja
2003 on rakennettu tämä navetta. No nyt tällä hetkellä käytetään lietteelevityspalvelua ja lietettä siirretään toiseen altaaseen ja rehun korjuuta on tällä hetkellä pyöräpallin teetätetten kanssa jonkin verran urakoitsijalle. 5 vuotta on lietteet levitetty ja säilörehua nyt on korjattu jossain määrin niin 10 vuotta urakoitsijat on ajanut. Matin kanssa hyvin silleen, jos nyt alusta lähti on niin ruvettu puhumaan, että olisi tämmöistä, että ruppeetko tekemään. Ja siinä oli monta syytä, että itsellä oli ensin, että palkattiin niin kuski ajamaan, sitten siirryttiin sille, että ulkopuolinen rupesi omalla traktorilla ajamaan meidän kärryllä ja seuraavaksi siirryttiin siihen, että urakoitsija levittää kokonaan. Kyllä minä tyytyväinen niin työn laattuun ja tekemiseen on ja miten on saatu sovittua hommat, jotta siihen on kyllä ollut tyytyväinen. Kyllähän alun perin on se, että sitä halusi siihen kesään niin sitä aikaa, että se on, jos itse teet rehut ja ajat lietteet, niin se on nyt kun jos urakoitsilla teet, että niin liettää jo, niin se on käytössä 2-3 viikkoa kesä, niin sulla itsellä niin tulee lisää aikaa. Jotta se on ehkä näkyy sitten tällä niin navettapuolella se, että sulla on paljon enemmän aikaa tarkkailla elukot, että pystyt paljon sille ajan kanssa hoitamaan, että ei ole heti aamulla se ensimmäisenä mielessä, kun navetalla, että kohta pitää keritä tuonne. Verotuksessa sille, että kaikki mikä maksat urakoitsijalle, sen saat vähennettyä suoraan vuosimenona. Se on täsmälleen just se semmoinen vähennyksenä tai kuluna verotuksessa. Jos investoit koneeseen, siltä voit tehdä poiston. Poistoprosentti on maksimissaan 25%, eli tavallaan ikinä konetta ei saa poistettua nollaan, toisin kuin tuon urakoitsijan lasku, joka menee heti saman tien poistona, tai siis vuosimenona. Investoinnit on selvästi pienemmät, koneinvestoinnit nimenomaan, jotka koneinvestoinnit sinällään ei tuota mitään, ne on tietyllä tavalla vain kustannusrasite. Nyt kuitenkin saadaan sille, että kun käytetään urakoitsijaa, niin kustannus tietylle työtapahtumalle on aina vakio. Ja se niin kuin voidaan ennakoida tietyllä tavalla paremmin kuin se, että jos niin kuin joku koneketju menee uusiksi, niin sitten ostat sen. Niin et välttämättä voi tietää paljonko se loppujen lopuksi maksaa, et voi tietää ihan tasan tarkkaan täsmälleen, että kauanko se kestää, tuleeko siinä remonttia ynnä muuta semmoista. Tavallaan niin kuin tietty riski ulkoistetaan sillä urakoitsijalla. Omien koneiden huoltaminenhan on maatilalla yllättävän tunnistava homma. Se on äkkiä kun se ruvetaan laskemaan päiviksi paljonko siihen mennään, niin saattaa olla viikko tai 2, jos niin kuin kaikki tehdään itse, jos riittääkään se viikko tai 2. Sitä niin kuin ei vaan, jos niin kuin omat koneet on niitä huoletta, niin sitä ei välttämättä hokaise siitä, että miten paljon se vie aikaa. Se selviää vasta sitten, kun sitä hommaa yksinkertaisesti tehdä ennen. Joo, no kyllä se on sille, että kyllä siinä suunnitelmallisuutta vaihtaa, kun tulee urakoitsija tietyllä kellonlyömällä, niin silloin se pitää olla niinku systeemit kohdalla, että se pääsee levittämään ja saa sen työnsä tehtyä kunnolla. Jotta pitää olla paikat ja tiestöt kunnossa, että pääsee ajamaan. Jotta. Siinä on se, että pitää olla piha-alueet, peltotiet, liittymät olla isolle kalustolle mitoitettu. Ja kun tullaan, niin siellä on sitten rehunkorjuuaikaankin, kun koneita menee eestakaisin monta ja pitää sopia liikkumaan ja joskus saatetaan yölläkin tehdä töitä, niin vähän siihenkin varautua. Kun urakoitsija käyttää, niin pitää olla kykyä olla työnjohtajana. Pitää olla kykyä siihen, että itse ei olla menossa niin kuin tavallaan fyysisesti tekemään jotakin tiettyä juttua suunnapäinä sinne sun tänne, vaan pitää osata sanoa sille, olisi että urakoitsija itse tai urakoitsijan kuski, että teen näin tällä tavalla tuolla. Ja toki pitää ottaa huomioon, että sitten kun urakoitsija käytetään, sieltä tulee lasku. Se on ihan oikeasti maksettava, jos mennään homma saada jatkumaan.
Ehkä se johtuu siitä, että niinku oma asenne on sille, että ottaa myös se urakoitsija huomioon, että mihin se pystyy ja mitä niinku vaatimuksia urakoitsijalla on. Se on se, että molemmin puolesta joustoa on siinä asiassa, että ei voi olla sillä sekunnilla, että kun soitetaan, niin olla jo pihassa työnteossa, että se on sitten vähän tilanteen mukaan ja kelien mukaan mentävä. Eli jos on uudet omat koneet johonkin hommaan, niin ne kyllä pitää ajaa loppuun, ei siihen voi ottaa urakoitsija silloin. Mutta sitten, kun tulee se koneketjun uusimisen aika, niin siinä pitää ihan oikeasti miettiä, että kannattaako vaikka eikä. Jos tilaa ihan tosissaan haluaa siirtyä käyttämään urakointipalveluita, niin kannattaa ehdottomasti siirtyä kuukausialviin, jos ei siinä jo ole. Koska se urakoitsijan lasku, mikä tulee kesällä, niin on ihan hyvä, että se puolesta kuukauden päästä tulee se urakoitsijan laskussa maksettu ALV palautuksena itselle. Sillä on iso vaikutus siihen rahaliikenteeseen, siihen, että onko elokuun lopussa tili kuiva vaiko eikö. Aika moni pelkkää sille, että jos niinku rehunteko ulkoistetaan, että rehun laatu menee heikoksi. No ei se välttämättä niin, että jos niinku vaikka ajosilpukin tehdään rehu, okei, siellä rehulla on joku 3-4 päivää optimikorjuuaika, niin se nyt ei haittaa niin paljon, että jos se rehunteko alkaa silloin 4. eli viimeisenä päivänä, koska se silloin sen saman päivän aikana on tämmöisen niitä rehut aivan varmasti ajettu läjää, niin se T-arvon vaihtelu menee tosi pieneksi. Se kasa, mikä tehdään, niin se on alusta loppuun samanlaista tasalaatusta. Sitten jos vaan niin tila malttaa vaatia urakoitsijalta ja panostaa itse siihen, että niin rehun tiivistämistoiminnot on kunnossa, niin ei se rehun laatukaan sitä heikkene, kyllä se vähän sanoisin, että paranee. No kyllä se varmaan luottamusta luopi, että kun on päätoiminen urakoitsija, että ei ole, elanto on siitä hankittavaa, niin kyllä se silloin on työtehtävää niin hyvin kuin osaa. Se on tosi tärkeä niin kuin meistä. Meillä just ennen oli se, että se tahtoi se etelisellä miehellä, niin se loppua se kiinnostus. Matti on kyllä silleen tosi hyvä ollut, että kun se on niillä töin. Tekemällä työt hyvin ja aikataulussa ja laadukkaasti ja se on luottamus on sitten, että varmaan ensimmäisellä kerralla kun käydään työ tekemässä, niin siitä se rupeaa sitten sitä luottamusta tulemaan ja kun useampi vuosi on yhteistyötä, niin kyllä siihen tulee molemminpuolinen hyvä luottamus. No kyllä se kun jälki on hyvä ja tulla oikeaan aikaan töihin, niin kyllähän se aina viipi eteenpäin hommia. Siinä pitäisi olla avoimin mieli ja keskustella niistä asioista, miten mikäkin tapahtuu, vaikka kokeilla pienellä määrällä jonain vuonna ja siitä se kyllä äkkiä mielikuva sitten tulee, että onko se meidän tilanne sopiva vaihtoehto vai ei.